juoksija tästä porukasta on juossut alle tuon bonusrajan 3.57.75, mutta tänä vuonna ei tilasto noterauksia näillä miehillä ole muuta kuin Kyry Sipilällä, joka on juossut 4.7.84. Video lähtee ensimmäisenä seuraavalle kierrokselle. Ilari Piikkonen, Karula Kätäjättä, Riikkiö 9 tässä vaiheessa kakkosen. Ja sitten seiväksi paikalla Nyömi, uusi keskittyminen Thomas Vexteen, Karula Nureenia, kolmas yritys 527. Ja nyt arvoisa yleisö, kannustetaan Vexteen yli. Mielenkiintoista nähdä, onko Andi Noon tähtinen kulunohtajan vauhtiin vai ei tule Suomen edustajat tässä vaiheessa uskalla lähteä tuohon vauhtiin mukaan. Ei muuta kuin vaan Nootin selkään kiinni ja mukaan tuohon vauhtiin. Jani Räsänen, Joensuun Kataja, nousee kakkoseksi, kun lähdetään seuraavalle kierrokselle ja kohta tullaan 800 metrin väliaikaan. No, tuonne 2 minuutin pintaan, hiukkasen ehkä yli 201. Viesti selvästi, se on päättynyt. Vexteen voittaa se tuossa 5.17. Ja samalla kun suomalaiset jahtaavat Noottia, niin otetaan Aikinenjakon kuulutus. Näisten Toni Mikasen kontraradasta Heidi Eriksson, Oona Kettunen, Sanja Seppä palkintokorokkeen taakse. Näisten 400 metrin kontraradasta Katri Mustola, Aleksandra Niikanen ja Jorma Juli palkintokorokkeen taakse. Palkinnot jaetaan heti tänään jos jäi. 2.31 Nootin 1000 metrin väliaika ja nyt kello kirkattaa viimeiselle kierrokselle. Koko kilpailu johtanut Viron Antti Noot vie joukkoa tai on oikeastaan aivan yleisessä yksinäisyydessä, kun viimeinen kierros alkaa. Ilari Piikkonen kakkosena, Joonas Lehtinen Turun Urheiluliitto tässä vaiheessa kolmasena ja taitaa olla Jari Räsänen siinä neljännessä. Antti Snow tulee, kääntyy kohta etusuoralle ja väliaikaisella metrillä oli sellainen, että tuohon bonusaikaan olisi mahdollisuus. Mutta matka taitaa painaa sen verran, että ehtiiköhän ihan tuohon 3.50-75 aikaan. Taitaa ehtiä. Kannustaapas Snow tässä tuohon bonusaikaan. Menee hienosti. Hyvä vauhdin ja tuohon 4.48.94 Noot ykkönen, Piikkonen kakkonen, Räsänen kolmas ja Lehtinen neljäs. Näin hienosti Anna Noot.